Tervepä terve. Pikkupemari on päässyt tänne nyt nosturille ensimmäistä, mutta ei varmastikaan viimeistä kertaa, koska nyt katsotaan, että mitä tässä on semmoista, mikä vaatii osien tilaamista ja sitten mä pääsen niitä tietysti hetken päästä asentelemaan. Ja jos tämä meillä pitempään on, niin sikäli kun itse pemareita tunnen, niin tässä voi olla, että aina välillä joutuu pikkusen jotakin pientä fiksailua tekemään. Mutta nyt katsotaan ensin, että mitä keksitään nyt sitten tämän kanssa tässä kohtaa. Ja joo. Yksi, minkä huomasin tuossa muuten, niin tää on valittanut tuosta tuulilasin pesunesteestä. Mä lisäsin tänne jo tuossa pihassa aiemmin ja edelleen se valittaa siitä, että siellä on sitten varmaan vaihtoehtoja, että se voi olla, että se on se säiliörikki, tai jos siellä on joku kohosysteemi, niin se on rikki, tai sitten se sähköisesti on se anturirikki tai jotakin muuta, mutta sitä tietysti jossain kohtaa pitää katsoa. Lähinnä mua nyt kiinnostaa tämä niin kuin alapuolinen elämä täällä, eli alusta- ja jarrujutut, ja katsotaan siinä, kun mä kävin siinä aiemmalla videolla tätä hakemassa, niin olin sitä mieltä, että takana voisi jarruissa olla jotakin jännää, koska se tuntuu jännältä. Niin katsotaan, olinko oikeassa vai väärässä. Ja joo, otetaan vaikka pyörät tosta pois, niin katsotaan vähän tarkemmin, miltä se näyttää. Näytti siltä, että se pysyy siinä, mutta ei se näköjään pysydykään. Sain sentään vähän kiinni. Onkin pitkästä aikaa aika pieniä pyöriä nämä ja kevyitä. No joo. Tutkitaan tältä puolelta. Mennään tänne etulokariin ensin katselemaan, niin katsotaan nämä etujarrut tästä ekana. Tää levy näyttää mun mielestä ihan vielä ok. Kyllä siinä vähän toki on rappua jo tuossa ja sitten on tuollaista ihan normi pintaruostetta vaan tuohon kertynyt, mutta mun mielestä näyttää, että nämä on vielä aivan jees. Aika rupinen on tuo keskiö tuossa, mutta se ei haittaa ja tuolta välistä vähän näkyy noita paloja, niin siellähän on pintaa aika kovasti ainakin tällä puolella. Iskaritolpas ja jouses, ei mitään erikoista. Sitten täällä ripustuksiskin niin ei ottanut mikään erityisesti silmiin ja vähän tätä tuossa nitkuttelinkin, että ei tuossa ainakaan niin pyörästä kääntelemällä mitään tuntunut erikoista. Niin musta tuntuu, että tämä näyttäisi aika hyvältä tämä etupää. Mutta sitten saavumme tänne taakse, niin tämä ei tarvitse näyttää aivan yhtä hyvältä, koska tämä jarrulevy tässä, niin tässä on kyllä jo aika tuntuva porras tuossa levyn reunassa ja on kyllä rumasti ruostunut tuosta toi ulkokehä myöskin. Ja mitenköhän noi palat? Kyllä tuolla palassa pintaa vielä on. Nämä on itse asiassa niin ulommassa palassa, mutta tää levy on kyllä aivan täysin vaihtokunnossa. Että en tiedä, kun tää oli mun mielestä alkuvuonna, kun tämä oli katsastettu ja sitten tosiaan niin varmaan aika vähän tullut kilsoja, että miten tää on mennyt leimasta läpi vielä, mutta mun mielestä tuo on aika huono. Joo, tuo menee vaihtoon. Mitä mä nyt sitten kans täällä huomasin, niin kattelin tätä iskaria täällä, niin on mun mielestä märkä tuosta. Se näyttää siltä, että tuolta on kyllä niinku vuotanut tuo iskari, niin mä sanoisin, että tuo menee kans vaihtoon. Tuossa nimittäin käytin koeajolla isää ja puolisoaan tuossa, että minkälainen taas tuli ostettua, niin olin siellä takapenkillä itse, niin huomasin, että tuossa kun hidastetöyssyistä meni yli, niin pikkasen se peräpää tuntui jotenkin semmoiselta huonolta, niin tuo voisi itse asiassa tuo iskari olla ehkä ihan potentiaalinen syyllinen siihen. Niin tämmöistä jotain mä täältä vähän niin kuin osasin jo haiskellakin. Mutta kurkataanpa sitten tänne auton alle myöskin täältä niin kuin takapäin. Täällä näyttää tällaiselta. Eli tuolla ripustuksessa ei nyt sinänsä mitään erikoista. No ei ole nuo tukivarit rupisia, ne taitaa olla varmaan alumiinia YMS, että ne ei ruostukaan. Tää apurunko sen sijaan näyttäisi olevan kyllä rupinen, mikä nyt ei sinänsä ihmetytä. 15 vuotta se on tuolla jo saanut olla, mutta että niin kuin pintaruostetta mitään vaaraa tuon osalta niin kuin vielä ole, että ei ole ongelmaksi, mutta voisihan tuossa nyt sitten vaikka vähän rapsutella ja hapottaa ja pistää jotakin massaa tai jotakin siihen vähän päälle, jos se vähän sitä jarruttelisi tuota kehitystä. Tuolla kanssa näkyy. Ja sitten jos tänne ylöspäin tuosta kurkataan, niin
saman tyylistä meininkiä. Tuolla noin. Sitten kun kurkitaan tuonne vähän pitemmälle, niin nähdään, että putkessa ei ole mitään erikoista, se näyttää aivan hyvältä, mutta tuo joku tuonne vahvisterauta tuolla välissä niin on tietysti aika rupinen, mutta ei ole haitaksi tässä vaiheessa. Ja ei täällä nyt oikeastaan muuta mitään ihmeellistä näy. Tankki on tossa ja ei näy vuotoja ja sinänsä täällä ei tosiaan tuntunut mitään sen kummempaa väljyyttä niin kuin tuossa testaillessa täällä ripustuksissa, niin ei niissä myöskään näy mitään erikoista. Tää apukuskin puolen iskari täällä takana, niin ei nyt samalla tavalla näy niin kuin semmoista märkyyttä, mutta tosi möhnäisen näköinen se on tollanen, että en tiedä, mutta nämä mun tekisi kyllä mieli tosiaan vaihtaa. No niin, mä ruuvailin tuolta tuon pohjamuovin tuolta edestä alta pois. Siinä oli aika monta 8 millistä pientä ruuvia, millä se oli kiinni, niin pääsee tuonne alas sitten kattelemaan. Ja sieltä löytyi jotain, mitä en vielä tiennyt ja mikä tietenkään ei ollut mukava yllätys, mutta saattepa tulla mun kanssa vähän katsomaan, mitä mieltä ootte tuosta, koska siellä oli nyt taas jotenkin tuollaista vähän tuollaista. Ja tähän asti tämä auto on oikeastaan niin kuin näyttänyt yllättävänkin siistiltä jopa, niin kuin, että voisi kuvitella, että tätä on niin kuin ihan pidetty kohtuu hyvin, ei mitenkään ehkä loistavasti ihan tässä viime aikoina, kun tätä niin kuin miettii että jos siellä on polteltu sisällä ja näin, mutta nyt tuli vähän semmoinen selvästikin, että siellä on jotenkin vähän viritelty ja värkkäilty ja kotkailtu tuolla pohjassa, niin no joo, ei kai nyt tiisata enempää, vaan mennään katsomaan. No on iso, piti ottaa tuo muovi tuolta pohjasta tosiaan pois. Niin. Sitten päästään tänne. Muovin alta paljastui, että tämähän on märkä tämä öljypohjan alue täällä. Ja selvästikin öljystä märkä. Ei ole epäilystäkään siitä. Se on aivan selvä peli, mutta tuo oli hyvin mielenkiintoinen huomata, että miten tuo öljytyhjennysproppu, niin tämän kuulkaa tuon kanssa on touhattu. Nimittäin tuota on aivan selvästi kyllä niin kuin rälläköity tuosta pultin ympäristöä vähän niin kuin monesta suunnasta ja näyttää vähän niin kuin siltä, että ei ole oikein niin kuin mahtunut tekemään sitä jotakin, mitä olisi halunnut sille tehdä, niin sen takia se sitten näyttää noin kamalalta ja mikähän tässä nyt mahtaa olla sitten tämä idea? Mulle lähinnä tuli mieleen, että sinne on vedetty oikein niin kuin todella jämäkkään momenttiin joku tyhjennysproppu sitten, mikä ei ole sitten inahtanut siitä mihinkään, tai se on pyöristetty niin mukavasti, että sille ei ole saanut yhtään mitään, että sitä on sitten pitänyt jotenkin leikellä sieltä sitten pois, mutta jotenkin siltikin näyttää, että on aika rajut konstit ollut kyllä käytössä, että ei ole esimerkiksi hitsattu siihen ja sillä otettu pois, niin joo. Kuuluuko tuon pultin olla tuollainen vai onko tuohon keksitty tuollainen sopivalla kierteellä oleva? Mun mielestä se näytti, että siellä oli kupariprikka kyllä välissä, että kai se siellä öljyt sinänsä pitää, ei siinä mitään, mutta kauhean näköinen on tuo ympäristö tuosta kyllä. Ei tuo nyt silloin kyllä herätä kauheasti luottamusta, että sitten kun mä alkaan tähän öljyjä vaihtamaan, niin lähteekö tuosta irti ja jos lähtöä, niin mitä sitten tapahtuu, minkälaiset kierteet sieltä paljastuu ja muuta, niin tuo kyllä vähän nyt jänskättää. Tähän oli öljyt nimittäin vaihdettu niin kuin aika hiljattain, alle 1000 kilometriä sitten. Siitä oli kai jo vähän niin kuin ajallisesti aikaa, mutta siis tämän vuoden puolella kuitenkin ja niin ei ole vain sen jälkeen kauheasti ajettu, jos tämä on tietysti ollut ehkä myynnissä jonkun aikaa tämä auto, mutta niin kuin tulee se pelko vaan, että onko tämä nyt sitten se joku sellainen myyntifiksi tehty johonkin ongelmaan tässä, joka nyt sitten napsahtaa mun nilkkaan, mutta katsotaan kuinka käy. En mä nyt ehkä tolle vielä tee tässä kohtaa mitään. Tuo tulee vastaan sitten myöhemmin, mutta se nyt tietysti kiinnostaa, että mikä tämä öljyvuotohomma täällä nyt sitten on. Että on se jo tuosta märkä, niin kuin tuon pultin kohdasta, mutta eikä se tuosta ehkä vuoda. Mutta jostain se vuotaa, koska sitä on täällä niin kuin, tuossa on jotakin noita kytkinkopan ympärillä noita juttuja, niin se on ihan öljyssä ja tuo taas on kuiva tuo puoli öljypohjasta ja eikä se täällä edessä, jos tuonne eteenpäin menee, niin ei sitä tästä saa näytettyä, mutta ei siellä ole
märkää, että oikeastaan se kaikki märkä on niinku se, mitä tässä nyt näkyy, että sen verran mä tuonne kurkistelin, että ei jatku tuonne vaihdelaatikon suuntaan ja näin, niin vähän vaikea sanoa, että joo, onko se tuo, en tiedä, olisiko se muka sieltä voinut tänne niin kuin etupuolellekin sitten tuolla lailla, en usko. Aikamoista rallia pitäisi ajaa, että niin kävisi, mutta että no, ei voi olla varma. Olisiko se tuo öljypohja sitten, että se tuolta välistä jostakin olisi vuotanut pikkusen, niin en tiedä. En tiedä kyllä mikä juttu tämä on. Mun pitää varmaan nyt vähän putsata tuosta ja sitten ruveta seuraamaan, että mistä se alkaa sotkeentumaan. Ehkä pitää jättää tämä pohjamuovi nyt hetkeksi pois tästä. Tuossa on muuten vissiin sähköinen ohjaustehosti mun mielestä, koska tuolta nuo raidetanko päät niin on tuolla ja joo, tässä on tätä hammastankoa ja täytyy olla mun mielestä tuon sähköinen tehosta ja sitten tuo. Mutta olipas aika epämielenkiintoinen juttu, tai no oli se mielenkiintoinen varmaan teille, mutta ei ollut mulle aivan mieluisa homma, että tuolta löytyi tuollainen öljyinen yllätys sitten, mutta se ei auta nyt muuta kuin koittaa tutkia, että mistä se sitten sinne tulee. Mutta tietää, että voi taas ilmoittautua ja jos joku tunnustaa, että tietää, että on tuonne jotakin tuollaisia jälkiä tehnyt tai joku kaveri, niin saa kertoa, että mistä on kyse. Niin se voi ehkä vähän auttaa tähän hommaan eteenpäin. Se tosiaan tämä tuulilasin pesunesteen täyttöaukko on tuossa ja toi letkohan jatkuu tuonne johonkin lämpösuojien sisälle, niin mä en oikein tiedä, että liekö se sitten niin, että se on tuolla jossakin sisäloksun sisällä varmaankin se säiliö, niin mä luulen, että mulla ei nyt välttämättä aika riitä kaivaa sitä sieltä esille, niin mä joudun ehkä sen jättämään nyt toiseen kertaan sen ongelman tutkimiseen. No niin, mä putsasin sieltä nyt sitten sen öljypohjan alueen sieltä tuolla brake cleanerilla ja sitten talouspaperilla hinkkasin puhtaaksi, niin se on ihan nyt sitten siisti, niin siitä pitäisi nähdä, että mistä se öljy tulee. Mä laitoin kuitenkin sen pohjamuovinkin tuonne kiinni, koska vähän ajattelin, että ettei nyt sitten mitenkään repsota siellä se seuraava muovi, joka alkaa sieltä vaihdelaatikon kohdalta, niin on sitten kaikki siellä fiksusti ja näin, niin ajetaan nyt hetken aikaa tuolla ja katsotaan, että löytyykö se vuotopaikka sieltä sitten vaiko eikö. Mutta tosiaan se, mitä en vielä tainnut sanoa, niin tuolta apukuskin puolelta takapäästä puuttuu se tunkkimuovi, tai siis se semmoinen, mikä tuolla helmassa kuuluu, on semmoinen muovipala, mistä tunkataan tai nostetaan nosturilla. Niin kuin nyt mäkin olen nostanut, niin mulla on siellä vaan vähän muovipalikkaa tai kumipalikkaa tuolla niin kuin helman alla, niin se oli vähän typerä, piti semmoinen pieni puunpala laittaa sinne, että mä sain sen uppoamaan sinne helman nostokohtaan, kun siellä ei ollut sitä muovitsydämiä, niin ainakin yhden tilaan, ehkä toisenkin tuli vähän huonossa kunnossa tuolla apukuskin etupuolellakin se, niin vaihdan sitten nekin, niin no joo, mä voin näyttää, mä tein listan tuoda, mitä nyt tilataan. Ja joo, täällä on tämä mun lista, eli tuohon voisi kyllä oikeastaan päivittää nyt vielä, että otetaan noita tunkkipala kertaa 2 ja ne tosiaan sinne sitten taakse ne levyt ja palat nyt oli vielä ihan ok, mutta ne on varmasti jo hioutunut sinne noiden huonojen levyjen mukaisiksi, niin pannaan uudet palat samalla tietysti. Sitten ne takaiskarit, ei ole varmaan kovin suuri panostus, ei nyt mitään aivan huippumerkkiä tarvitse tähän laittaa, mutta joku asialliset. Ja sitten polttimoita on useita pimeänä, niin ne sinne uudet. Paikkamaalia pitäisi hommata, että saa noita kiveniskemiä fiksattua. Ja no se nyt on sitten vielä, voisi laittaa kysymysmerkillä sitten tänne sen että pannaan tuohon, että öljyvuoto. Noin, ja sitten on vielä se, pannaan tuohon, että pesurin, on tosi vaikea kirjoittaa näin. Pesurin säiliö, tai mitä ikinä se vaatiikaan sitten että sen saa kuntoon. Niin siinä olisi nyt ensimmäinen lista valmiina, niin eiköhän nuo kun laittaa, niin jotakin saada taas paremmaksi ja katsotaan sitten mitä me tarvitaan lisää. Mutta mähän voisin lukasta koodit tästä nyt kanssa sitten samalla. Mulla ei ole nyt ne Pemarin softat vielä mikään lyönnissä, mun pitää niitä koittaa nyt sitten fiksata, kun taas on tämmönen Pemaritaloudessa, mistä koodeja joutuu lukemaan, niin kyllä mun pitää se inpa vähintäänkin saada nyt sitten taas pelaamaan.
Mutta nyt katsotaan tuolla Xtoolin työkalulla, että mitä se mahdollisesti tästä löytää. Niin mä paan nopeasti nuo pyörät tähän kiinni ja lasken tämän alas, niin katsotaan sitten löytyykö tuolta jotakin muistista jännää. Joo, mennään katsomaan sitä koodihommaa nyt. Täältä jotain piipitystä kuuluu. Mulla on täällä töikalut jo valmiiksi latingissa, eli tuolla on tuo lukija tuolla OPD-portissa ja tuossa on toi tabletti, niin katellaan. Täällä vaan näytti tulevan nyt päivitys ensin, mutta kyllä se meille sopii. Tää kyllä haisee aika pahalta tää auto nyt. No joo, kokeillaan. Laittaa tuosta toi autoskanni päälle. Ja sieltä vielä tulee päivitystä. Noniin, nyt se tunnisti, että E87A. Tää oli 2010 tää auton vuosimalli, mutta näköjään tää olisi niinku 09 loppuvuodesta sitten vissiin valmistettu. N43 kone, manuaali, kilometrit näkyy siellä. Hyvä. Nyt on niinku virrat päällä. Mistäs tämän sai sammutettua? Tuosta. Hyi, tuolta tuli jotenkin tuolta ilmastoinnista tuli tuo tupakan haju jotenkin voimakkaana. Automatic scan. Sehän lähti töihin. Olipa se vikkelä. Onko tässä nyt sitten muka kaikki? Joo. Täältähän löytyy. Junction Box Electronics. Okei. Se on jo historiaa. Vajovalojen korkeuden säätö. Potikka rikki. No sitten täällä on tosiaan niinku, lyhyen valon polttimo. Se on tällä hetkellä aktiivinen. Se on niinku rikki, tiedetään. Yksi takavalopolttimo on rikki, tiedetään. Mappitermostaatti ja NOx-anturi on jättänyt tonne koodia. Noitahan oli joskus uusittukin NOx-anturia mun mielestä tonne. Ja sieltä on tullut sitten monenmoista historiamerkintää siitä. Ok. Kokeillaan tuosta tyhjätä sitten kaikki. Sinne ei pitäisi nyt jäädä sitten muuta kuin ne valot. Virta kuulemma pois. Nuo. Takavasi. Sitten vissiin painetaan tuosta. Kongi siellä laulaa, mutta ainakin nyt näyttäisi, että nyt vissiin niin kuin on homma ok. Joo, ainoastaan sinne jäi nuo valojen merkinnät sitten. No tämähän näyttää aivan hyvältä nyt tässä kohtaa. No joo, tämän Bemarin kanssa on ollut sellaista pientä haisuongelmaa tässä Eli niin kuin vähän nämä tupakkimuovit valitettavasti antoi aavistaakin, että saattaa olla, että siellä on jotenkin käryytelty joskus aiemmin, niin siellä on nyt varsinkin tässä lämpimänä keleillä niin kyllä ihan semmoinen ikävän tuntuneen nortin käry tullut jostakin tuolta verhoilujen välistä, mistä lie sitten, kun se on tässä auringossa ollut, niin mä haluaisin sitä vähän siitä vielä saada pois, niin olisiko niin, että kokeillaan taas tätä mun mahtavaa otsonointilaitetta, niin mä paan sen pöhisemään jonnekin tuonne. Katsotaan löytyisikö tuota keskikonsolista jostain sille paikka, niin aina pitää muistaa panna sitten joku palikka alle, kun tää tosiaan jonkin verran lämpenee tuolta nuo jäähdytysrivat, niin. Katsotaan lähtisikö se haju tällä pois. Tuostaan sille löytyi ihan hyvä paikka tuosta kyynärnojan päältä ja tuolla oli alla sopiva tuollainen tupakinsytytin liitäntä, mihinkä sen sai kytkettyä. Piti vain ensin saada sieltä tämmönen uspilatori kaivettua ylös ja tää oli tosi tiukassa siellä. Tää oli tämmönen hyvin minimaalinen ja no varmaan ihan hyvä sinänsä 2,1 ampeerinen tällainen, mutta se oli nyt siinä tiellä, mutta nyt se on siellä, niin mä pistän auton käyntiin ja ukko pois autosta ja sillä lailla. Eli käyntiin jo tosiaan sen takia, että meillä virta riittää, että ei ehkä pelkällä akulla kannata yrittääkään ja sitten tää sisäilman kiertohan halutaan tähän päälle, koska sitten se kierrättää sitä otsonia täällä ympäriinsä, sitten menee sitten myöskin tänne kanaviin, mistä tuntuu, että sieltäkin tulee sitä pahaa hajua, niin saadaan joka paikka myrkytettyä sitten kunnolla. Ja tosiaan ei tätä kannata itse kauheasti jäädä tänne haistelemaan, että ei ole kauhean terveellistä, että kyllähän se otsoni on kovaa reagoimaan kaiken näköisen kanssa, että jos se otsoni kerran tappaa ne kaikki bakteerit ja hajun aiheuttajat täältäkin pinnolta, niin voi kuvitella, että jos sitä vetää niin omiin keuhkoihin, niin ei sitten niin kauhean tarpeellista siellä välttämättä ole, niin ei viitti sitä hengitellä, niin pistetään vaan homma käyntiin ja auton ove kiinni ja sitten odotellaan.
Siellä se puhisee. Kyllä siitä aivan välittömästi se otsoonin haju niin kun tuohon tulee, että olin hengittämättä sen aikaa tuolla sisällä, että sain nuo asetukset tuonne kohdillensa, niin antaa se nyt höpistä siellä aikansa. Vielä ei pala bensavalo. Täällä oli naiset käynyt ajelemassa vähän tällä autolla kauppareissua yömmäs, niin oli tankki taas aika tyhjä, mutta on se nyt vielä sen verran, että saa siinä jauhaa. Ja kun nyt on homma valmis, niin tuuletellaanpa auto kunnolla, eli kaikki luukut tuosta nyt joksikin aikaa sitten auki, niin lähtöö kaikki kärryt sieltä. Ja sen jälkeen sitten huolellinen imurointi vielä perään, niin saadaan sitten ne pinnoille jääneet epäpuhtaudet siitä jollakin lailla ainakin pois. Mä päätin, että nuo tupakkimuovit saa nyt kanssa häipyä tuosta sitten saman tien. Kiskotaan vain. Kumista tuo liima lähtee aika hyvin. No kyllähän Pemareissa aina ongelmia olisi tosi pitkäänkin videoon, mutta kyllä pistetään tässä kohtaa nyt poikki, ettei tule aivan liian pitkä, niin riittää sitten seuraavallekin. Niin palataan kohta taas saman aiheen parissa, niin ei muuta kuin moro!